tässä on mun harja. Elikkä Tangle Teaser. Joo, tää on tämmönen harja. Mä oon tätä aika monessa videossa jo näyttänyt. Mä ajattelin lukea tänään. Mulla on muutama kirjaston kirja ja sit muutama oma kirja tässä näin. Elikkä. Joo, elikkä tää oli siis mun harja. Tää on 3 vuotta vanha harja. Ja mulla on ollut siinä välissä varmaan 4 tankelteaseria ja ne kaikki on hävinnyt. Tää on yksi, joo, mutta se on feikki. Mä en tykkää sit. Mut niin, ainakin 2 on hävinnyt siitä välistä. Ja tää ainoa ja alkuperäinen, tää iso, on jäänyt jäljelle. Arvatkaa, mitä tän sisällä on. Mä oon joskus näyttänyt se jossain mun ikivan asiantuksen videossa, mutta who gives a shit? Tai siis ketä kiinnostaa? Mun ei pitänyt puhua englantia. Arvaa, mitä tän sisällä on. Mä näytän. Jos mä saan tän auki siis. Ottaen huomioon sen, että mä saan tän auki siis. No voi vittua. Joo. Täällä sisällä, täällä oli ennen purkkaa ja särkylääkettä. Mut nyt täällä on enää jäljellä vaan niinku. Mä oon itseasiassa näyttänyt tän mun mielestä jossain ASMR-videossakin. Se oli siis kuukautissuoja. You know, just in case. Okei. Ei enempää siitä harjasta nyt puhuta kuitenkaan. Okei. Elikkä joo. Ja mä itses ostin, koska mä aion tehdä limaa. Tai sellaista, mikä se on. Vahaa limaa sellaista. Mä oon kattonut sellaista, se on niinku sanotaan floam. Englanniksi. F-F-L-O-A-M-ja-S-L-I-M-E. Elikkä siis Floam Slime. Mä oon tehdä sitten ensi videossa luultavasti, koska mä tilasin pari juttuja ja ne on vielä tullut. Mut mä oletan, että tulee ensi viikolla postiin. Mut kuitenkin mä ostin Etolasta 20€ styroksia. Mun viimeisillä rahoilla, niinku. Että tämmöstä. Eli siis 20 meni sinne, mutta ei se mitään. Ja sitten mä ostin vähän glittereitä. Tällaisia. Tigerista. Literally euron kaupasta. Ennen oli niinku. Tais nykyään Tiger. Ennen oli euron kauppa, mutta on vielä 1 euron kauppa ainakin jäljellä. Ja se on siis Kaisaniemestä. Mutta sieltä ostin tällaisen. Tällainen. Missä on tällaisia helmiä. Helmiä. Joo. Ja arvatkaa mitä just. Mulla on tää mun huoneessa pari julistetta niinku Marilyn Monroesta. No, tänään mä jotenkin puhuin mun äidinkaan kaikkea kuolemasta, kaikesta kuolleista julkiksista ja tällaista. Ja sitten me katsottiin niinku Googlesta niitä jotain kuvia, missä Marilyn Monroe oli kuollut. Mä en ikinä kattonut sitä kuvaa, missä se on niinku oikeesti kuollut ja se näyttää ihan Johanna Tukiaiselta. Mä en tiedä, ootteko te nähnyt sitä kuvaa, mutta älkää menkö katsomaan. Ihminen on kuollut ja se on niinku julkis ja se on niinku Marilyn Monroe, niinku what the fuck, näyttää ihan Johanna Tukiaisella niinku. Ei. Niin nyt mua jotenkin ällöttää kattoo noit mun Marilyn Monroe julisteet täällä silleen. Mä näen ton mun uneston naaman, mut anyway. Ei ollut videon pointti, vai oliko? Ei ollut, en usko. Okei, elikkä nyt aletaan sitten puhumaan kirjakieltä, koska mä oon lukemaan teille kirjoja. Mutta koska mä en halua tähän mitään copyright-juttuja, paskaa, herran paskaa, herran paskaa. Okei, nyt aloitetaan siis kirjojen lukeminen.
juonia tai mitään tarinakäänteitä. Mä luen vaan tiettyjä sanoja tai lauseita tällaista, etten mitään niinku paljasta mistään. Okei, mä en edes itse asiassa näytä näitä kirjoja. Te voitte arvata vaikka alas, mutta mä en aio näyttää näitä kirjoja teille. Joten joo, aloitetaan tästä. Tässä on 763. 763 sivua. Okei. Mut en mä nyt kaikki lue. Tota kuin poprock se ei ole suus. Okei. Ne nukkuneet miehet muodostivat kehän. Eiku mitä? Nyt mä luin päiväiset. Hänen nukkuneet miehensä, hukkuneet miehensä muodostivat kehän kuolleen pojan ympärillä ja rukoilivat. Norien heilutteli pojan käsivarsia, kun taas Horus polvistui hänen ylleen hajareisin ja pumppasi hänen rintaansa. Heistä jokainen antoi hänelle läimäyksen ja suudelman, toivottaen hänet tervetulleeksi veljeskuntaan. Lasku. Thank you.
se sai vartijat epäröimään riittävän pitkään. Vaimosi saattaa saada lapsen ennen sitä. Olettaisin, että haluat lapsesi. Voisit yrittää. Jätän sinut nauttimaan ruoastasi. Mutta sehän on vain laulu. Ei hänellä voi olla niin surkea ääni. Ei olekaan. Lisä on tulossa. Toinen kirja. Kaukana siitä. Kirjoitin heistä paljon. Sivuja sivujen perään. Kuitenkin mitä enemmän asiaa ajattelin, sitä vahvemmin minusta tuntui siltä, että lukijoiden kannalta olisi parempi, jos kirja kertoisi koko tarinan puolelta hahmoista kuin puolitarinaa kaikista hahmoista. Joten valitsin sen tien. Se oli siinä sitten kirja. Elikkä joo. Elintarvikkeiden ainesosat. Ohramallasta. Juurikassokeria. Riisisiirappia. Hedelmämehutiivisteitä. Glukoosia. Okay. Terveysväitteitä. Naistuneet. Elävää ruokaa, joka ennen pitkää mätänee. Mitä laajempaa lajikirjoa käytät ravinnoksesi, sitä varmemmin tyydytät kaiken ravinnon tarpeesi. Jotta ostaisimme enemmän. Ensisijainen lääke suun kautta annettuna on 2 gramman kerta-annos amoksisilliinia 1 tunti ennen toimenpidettä. Miten pitää toimia, jos potilaalla on vaikkapa tekonivel polvessa tai lonkassa? Ylivoimaisesti tärkeintä on hyvä suuhygienia. Silloin, jos toimeenpiteessä veri lentää. Kiva.
tutkimus on poikaa. Bakteeriperikatiidin syitä. En mä nyt sanonut tota kyllä oikein tota lausetta, mutta haittaako ketään? Ei varmaan haittaa nyt ihan samalla. Mä en oo mitään opettamassa täällä saatana. Mä vaan luen ja yritän saada ihmistä rentoutumaan mun omituisella äänellä. Mikä nyt ei oo ehkä mikään niinku... En mä tiedä, mies mä... Joo. Ihan sama. Tapsa muistuttaa. Vanhan kansan neuvot. Kuumeisen infektiotaudin kunnioittamisesta levolla osuvat oikeaan. Rasitukseen infektion yhteydessä voi liittyä huonolla tuurilla mukana olevan myokardiitin laukaisema kammiovärinä. Kammiovärinä. Sydäninfrakti. Mä sanoin sen aina pienenä. Tai itse asiassa jonkin vuosi sitten mä luulin, että se on oikeasti sydäninfarkti. Hetkonen. Infrakti. Sydäninfrakti. Ei infarkti. Ja musta tuntuu, että se on niinku Mandela-efekt, että se on joskus ollut sydäninfrakti, eikä mikään vitun infarkti. Infarkti, mikä vittu se on? Se on infrakti. Mä vannan, se on infrakti. Mandela-efekt. Kyllä. Ei. Joo. Ei. Kyllä. Joo. Ei. Okei. Moi, mä oon Janita. Mä asun talossa. Kerrostalossa. Suomessa. Opiskelen lähihoitajaksi. Mä aika usein kaivan nenää. Ja joskus mä myös syön mun nenää. Joskus mä myös syön. Mä syön myös mun varpaita. Mä syön varpaita. Tai varpaakynsiä siis. Mun omia. Mutta en mä silti syö niitä. Mä oon kyllä joskus vanhoina kyllä näyttänyt sitä tuolla täällä. Okei. Mut kuitenkin. Elikkä joo. Kerrankin joku kieli, mitä mä osaan jotenkin puhua. Tosi musta tuntuu, että mulla on R-vika. Mun R. Ei oikein tuu enää kunnolla. Tässä tulee silleen törrytörrö. Mä voisin itse asiassa sanoa suomalaisittain. A. A. B. C. D. E. F. G. H. I. J. K. L. M. N. O. P. Q, R, S, T, U, E, S, T, U, etkone, Y, eiku, voi vittu saatana, hyvin menee. V. W, X, Z, O, Ä, Ö. Eiku ruotsalainen O tuli jos... Voi
Eiku, se olisi oh, okei. Okay. Mä en oo käynyt vähän aikaa koulussa, joten... Anyway. Kuitenkin. Moi. Toisin kylpyammeeseen koiran pentu kissan poikanen hyppynarukuuri puhelin, pistorasia, oven kahva, juliste, toppi, lamppu, kolmijalka, pöytä, meikkipöytä, palli, hiukset, hiusharja, hiusten suoristin, pahvilaati. Liina, kortti, hengari, peili, mutteri, ruuvi, pistorasia, naamari, puhelin, näppäin, näyttö. Kirja, tietokone, tekopippeli, tää vittuu nyt, saatana, säikäriä vitusit, vittu, passi, avaimet, johtoja, lattia, katto, ikkuna, tarra, peili, seinä, lista, sakset, kello, muovipussi, huulikielto, huulipuna, huulirasva, huulirajauskynä, lika, sotkuisuus, puttepossu, analitappi, vessapaperi, sipsipussi, pleikkari, kookosöljy, turvonut naama, yöpuku, styroksi, läppäri, naarmu, mustelma, kuihtuneet kukat, erikeepperi, liima, lima,
resiiniöljy. Hajuvesi. Puhdistamo. Kuukautissuoja. Hakaneula. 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 Kangaskassi. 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 Pyyhe. Meikkisivellin, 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 meikkisivellin. Sulje silmät, sulje silmät. Sänky, sänky, sänky. Patja, patja. Tyyny, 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 tyyny. Kukkaruukku, kukkaruukku. Yksi, kaksi, kolme, neljä, viisi, kuusi, seitsemän, kahdeksan, yhdeksän, kymmenen, yksitoista, kaksitoista, kolmetoista, neljätoista, viisitoista, kuusitoista, seitsemäntoista, kahdeksantoista, yhdeksäntoista, kaksikymmentä. 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 80. Mä en oo pitkä aikaa leikkinyt piilosta. 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86. Mitä vittua nyt menee sanat sekaisin. En oo pitkä aikaa leikkinyt piilosta, niin kuin lapsena aina leikittiin ja vittu laskettiin niin vittu nopeasti, saatana. Ysikyt.
mä oon tämmönen henkilö. Mä teen näitä videoita silloin tällöin, kun pystyn ja kun tietokone antaa periksi. Elikkä oli kiva tuota ja oli kiva puhua suomea kerrankin. Musta tuntuu, että mä teen enemmän sit näitä, missä mä puhun suomea, vaan kukaan ei ehkä ymmärräkään näitä, paitsi jotkut harvat, mutta jotka ymmärtää, ne on parhaita, koska suomea. Se on suht helppo kieli, you know, mutta silti niinku, mä en tiedä, ehkä mä vaan ujostelen tai jotain. Kuuluu vähän niinku suomalaisuuteen. No ei, kuuluu vaan luonteeseen. Kuitenkin. Joo, nähdään seuraavassa videossa ja joo. Joo. By the way, iso muutos on tapahtumassa. Meidän linnut on lähtemässä pois, mikä tarkoittaa sitä, että äiti myy meidän linnut. Ja mä voisin tehdä videoita myös vaikka päivällä. Ottaen huomioon, että täällä on mun sisarukset meillä luomassa, mutta kuitenkin. Okay. Ja siis meillä on linnut jotain 6 vuotta ja mä oon tehnyt videoita joku 5 vuotta, että ne linnut on ollut meillä aina, kun mä oon tehnyt videoita, eli kaikista mun vanhimmistakin videoista pystyy kuulla noin lintujen äänet, niin mä en tiedä, että miten mä totun tekemään videoita ilman lintujen ääniä. Okei, okay, näissä ASMR ei niin paljon kuulu lintujääniä, koska mä oon yrittänyt tehdä nää yöllä. Ja sen takia mä olen aika vitu väsynyt, kun mä teen näitä, niin se vähän niinku which one is worth it? But anyway, kuitenkin. Mä en halua, että tästä tulee ihan liian pitkä, koska musta tuntuu, että meidän englanninkieliset katsojat ei sitten jaksa tätä kokonaan katsoa, niin mut kuitenkin nähdään seuraavassa videossa. Ja jep, moi moi. Pussy, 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 pussy. And, yep. Thank you for watching this video, and we will see you in the next one. And, yes, I may do some foam for you, because I fucking love foam. Foam, slime, or what? Anyway. I love Finnish. You know, it's so much easier than I don't know. Okay, maybe that's why, because I'm born here. Anyway.